Hyvät naiset ja herrat, pojat ja tytöt. Antakaa kreivit, aplodit ja iso käsi imitaattori Jari Hankela! Juu, terve vaan kaikille. Pahoittelen tästä valoista. Tämä elokuvapuolen hifistelijät, me ollaan vähän tällaisia. Ja jos nämä valot haittaa, niin kannattaa muistaa meidän yhden opettajan tunnetut sanat, että hyvä ottaa sivuvalolla vähän poskeen. En tiedä, kaikki ei varmaan tunnista tätä opettajaa, mutta ne ketkä tunnistaa, ne kiva niille. Niin tosiaan, mun nimi on Jari Hankela ja mä oon kotoisin semmoista paikkaa nimeltä Lempäälä. Se ei varmaan kerro kovin monelle hirveästi mitään, mutta kerrottakoon sen verran, että Lempäälä on semmoinen suuruuden hullu pikkukylä tuolla Tampereen eteläpuolella, minne rakennettiin tää Suomen suuri ostoskeskus, eli Idea Park. Mä en tiedä mikä helvetin suuri idea siinä oli, mutta Lempäälä kaikki 20 asukasta on helvetin mielissään tapahtuneesta. Joo, Sedu Koskisella, kun on Valkeakoski, niin pitihän Toivo Sukarillekin saada joku leikkipaikka. Ja sille tuli nyt sitten tää Lempäälä. Nykyään mä tosiaan asun täällä Helsingissä, opiskelen Metropoliassa kuvausta ja leikkausta. Ei tää Helsinki kyllä sovi tämmöiselle maalaispojalle ollenkaan, että tää on ihan ihme paikka. Viime vuonnakin täällä oli koulun bileet. Mä olin naiskauneutta messissä TikTokin basisti, helvetin hyvän näköinen. Koko illan yritin pokailla sitä, pistin parhaat imitaatiosettini kehiä kuulin loppuillasta, että hei, se on lesbo. Ei tämmösiä ohjeita, ei meillä maalla. Lesbo on lesbo, jos maalla on lesbo, niin se on sellainen rekkalesbo. Ei sitä erehdy luulee kuin mieheksi korkeintaan. Miksei Juhani Tamminen voinut tehdä tästäkin jotain sellaista niinku opetusjuttua, että sivu 16, pelinlukutaito kaupungissa. Jos nainen on kaunis, he hymyilee sinulle ja nauraa jutuillesi ja kehuu taitoisi, hän on mitä luultavimmin lesbo. No. Kiitos. Kun puhutaan Lempäälästä, niin on syytä mainita kuuluisia asukas Lempäälästä, nimittäin Pertti Salovaara Pertti terve kuulee kaikille mahdottoman hienoa iltaa. Kovat on tavipileet täällä taas kaikilla. Joo, Pertti tosiaan asuu meidän isän naapurissa tuolla Lempäälässä. Monesti istunut Pertin kanssa siinä iltaa ja taisi olla viime syksynä siinä Pertin kanssa istuttiin iltaa ja otettiin vähän naukkua siinä ja päätin sitten, että kun silloin oli tää vaalirahakiista pinnalla, että kysyä Pertiltä tästä keskustan vaalirahakiistasta. No Pertti Salovaaran virallinen vastaus keskustan vaalirahakiistaan on, että no voi mahdoton paikka, mistä näitä senttejä oikein tullut? No mä sitten sanoin Pertin vaimolle, että toi oli hyvä juttu, että voisimme käyttää tota joskus jossain. No, vaimo sitten sanoi, että eikö toi mahdoton paikka ole vähän käytetty juttu jo? No, mä sanoin, että hei, voin mä kokeilla toistakin lähestymistapaa, että mitä olisi vaikka, että no voi vittu, mistä näitä senttejä oikein tulee? Sen mielestä sen jälkeen Elina oli sitä mieltä, että toi mahdoton paikka on hirveän hyvä. Siinä iltaa jatkui ja sitten kysyin Pertiltä, kun hän on nyt lopettamassa eduskunnasta, miksi sä lopetat? Ja Pertti sanoi, että hän rupeaa stand-up-koomikoksi. Mulla on nimittäin mahdottoman hyvä vitsi. Ja tiedättekö kaikki mitä on vantaalainen Viagra? No se on sitä kun vaimo haukkuu pystyyn. Mitäs tykkäs Halosentaria? Eikö ollut mahdottoman hyvä juttu? Kuule, mun mielestä se olivat perseestä. Käskynet saman tien aidoissiin mokoma tyrkki. Minä kuulkaan tiedän edustaja Salovaaran sairausovan todellisen syyn. Pertti oli vähän masentunut, kun se ei saanut enää keskustaa nousuun. Joo, ja siitä syystä vaimokin vaihtoi puoluetta. Onneksi meidän Arajärvellä ei ole sitä ongelmaa, kuulkaa. Ara on vipiton kuin helsinkiläisellä sitikaniinilla. Mut mä en ammu sitä nuorella. Mut Pentin nuori se kyllä löytää mun maalitauluun. Paavo Ipponen, olisiko sulla jotain ohjeita, millä Pertti sais vähän jykkyä vipinut? No kyllä minulla on. Päiväkin sanoi, että minä olen niissä hommissa täysi Uuno. No, mehän tiedämme, että Uuno on numero 1. Päivi väitti vielä, että minä kuulun hallintoelimeen. Ei perkele. Kyllä minun mielestäni hallintoelin kuuluu minuun. Pertinkin on hyvä muistaa, että nainen voi hallita sinua juuri kyseisen elimen avulla. Ja hänen hetkellä voit turvata Juhani Tammisen prinsiippeihin, vai mitä Tami? Kyllä vain Paavo, sillä jääkiekon ja avioliiton, kuten myös makuukammari jumpan eli tuttavallisimmin vaakamampon perusprinsiipit ovat very much alike. Offensiivi-defensiivin puoli täytyy saada balanssiin, jotta voidaan saavuttaa 110% tulos. Mutta jos on liikaa emotionia mukana, voi frekvenssi muuttua epävakaiseksi, jolloin kaikki menee down the drain eli tuttavallisimmin reisille.
Ja vain näitä guidelineja seuraten voidaan saavuttaa oikeanlainen frekvenssi kotivoiton saavuttamiseksi. Täytyy kuitenkin varoa, ettei käy niin kuin allekirjoittaneelle liikakarsinnassa, eli ollaan juuri saavuttamassa momentum, kun viime hetkellä kaikki menee pitkin reisiä. Nyt en siis puhu jääkiekosta, vaan siitä porilaisesta pirihuoresta, jota allekirjoittanut laittoi Raksila jäähallin BC-tiloissa. Jos siis käy näin, on hyvä turvata kenraali Äänruutin legendaariseen ohjenuoraan. Nuoriso, avioliitossa ja ennen kaikkea vällyjen välissä on hyvä muistaa 3 tärkeää asiaa. Nimittäin rohkeus, ahkeruus ja ennen kaikkea peräänantamattomuus. No niin, sehän lähti aivan lapasesta. Pystytäänpä hetki politiikassa. Niin, tää on siis mun oma ääni, jos joku nyt ihmettelee, että mä yritän matkia tässä ketään. Otetaan tähän väliin semmonen tietokilpailukysymys, jonka esittää meille kukas mukaan kuin Reijo Salminen. Oikein hyvää iltaa kaikille. Kysymys kuuluu seuraavalla tavalla. Miksi Martti Ahtisaari, kysymys on Martti Ahtisaaresta, miksi Martti Ahtisaaren adjutantti, siis kysymys on Martti Ahtisaaren adjutantista, miksi Martti Ahtisaaren adjutantti kielsi, ja Martti siis hän kielsi Marttia jyrkästi pukeutumasta verkkopaitaan, siis verkkopaitaan aikaa on todellakin vähän ja aikaa ei enää ole, sillä aika loppui jo. Ja vastaus kysymykseen, miksi Martti Ahtisaaren adjutantti kielsi Marttia pukeutumasta verkkopaitaan on, etteivät linnut, siis kysymys on linnuista, etteivät linnut luulisi häntä talipalloksi, siis talipalloksi. Martti Ahtisaaren vastaus on tähän, että No, eihän tuo vielä mitään, mutta kun mä olin Australiassa rantalomalla, otin siellä biitsillä aurinkoni gripisillä ja se tulivat työntämään minun takaisin mereen. niinkin voi käydä. Joo, satuin muuten näkeen Andy McCoyta tuossa ennen kuin tulin tänne ja kerroin Andylle, että mä oon tulossa tänne tavipileisiin esiintyä. Andy vastasi, että tavipileet? Mitä vittua? Juhlitteko te idiootit jotain vesifogelia siellä vai jotain? Ei Andy, kun tavi tarkoittaa taidetta ja viestintää. Että täällä opiskelee sen alan oppilaat. No voi vittu, hei, tää on ihan vitu hieno homma. Niillä on yleensä ihan vitun laadukasta pilveä. Onks kellään heittää mulle pajautuksia tähän väliin? Andy. Tää oli hyvä. Andy, sun pitää muistaa, että sä oot kuitenkin yli 40, eikö sun pitäisi lopettaa nuo huumeiden käytöt? Mitä vittua sä jätkä höpötät? Mä oon 30. Andy, sä oot 47. No mut mä kelasin, ettei niitä vuosia voi laskea, mistä ei muista mitään. Mut se mitä mä oon näin vuosina oppinut, niin on se, että nainen se on niinku laatuskeba. Että jos sitä näppäilee oikein oikeassa paikassa, se päästää mahtavia soundeja. Harmi vaan, että mun vaimo Antsela, niin se on niinku vahvistin. Se alkaa heti vinkuun, kun tunkee piuhan väärään reikään. No niin, siirrytäänpä sitten vähän vakavimpiin aiheisiin, eli väärinymmärryksiin. Kaikilla meillä varmasti sattuu joskus väärinymmärryksiä elämässä. No, kaikki teistä tietää varmaan tämän Keith eli Keke Armstrongin, tämän jalkapallovalmentajan. Naiset varmaan tietää paremmin siitä Tanssii tyhmien kanssa -ohjelmasta. Tähtien kanssa, niin se mitä kaikkien tiedän on se, että Keke valmensi alun perin nuoria poikia ja no sitten kävi tällainen pieni kielimuuri, väärinymmärrys. No niin, hyvä pojat, tulkaa tänne, astulkaa tähän rinkiin. Mä opetan teille tänään uusi harjoite. Tän nimi olla pelaa ilman pallopeli. Se tarkoittaa sitä, että liikuta pallo heti kaverille kun saa pallo ja pidä pallo itse tosi vähän. Minä lyhennän tämän pip-peli. No, sitten kopissa reenin jälkeen, kun oli vanhempia paikalla ja pojat oli menossa siitä suihkuun, niin tosi hyvä reeni tänään pojat. Pallo liikkui hienosti, oli mahtavia syöttöjä, mutta Matti, enemmän liikettä piippeliin, pysty parempaa. Joo, pysytäänpä sitten hetki vielä urheilussa. Nimittäin syy siihen, miksi Kimi Räikkönen vaihtoi aikanaan McLarenilta Ferrarille, niin ei ole ainoastaan se, että enemmän tuli rahaa, vaan se, että McLarenin moottori alkoi olla aika epäluotettava, ja ne epäluotettavuusongelmat alkoi olla sitten jo vähän vakavampia myös Kimin siviilielämässä, eli ne alkoi vaikuttaa Kimi ja Jennin seksielämään. Kimi, tulit sä jo?
No, en mä tiedä, kun mulla on tämä McLarenin moottori, niin ei tästä voi tietää, koska tää laukee. No, monesti sitten työpaikan vaihtaminen auttaa tähän asiaan. Siinä vaiheessa, kun Kimi siirtyi Ferrarille, niin kysyin, että no, mitäs nyt? Ja Kimi sanoi, että no nyt menee ihan hyvin. Ja kysyin Kimiltä, että no, millä sä sait tän kaiken kääntynyt? Kimi vastasi, että no en mä tiedä, ei kai sinne muuta, kun laitat sadekelin kumitalle ja kerssin perseeseen, niin sä oot Maranello musta ori. Joo. Onko joku teistä ajatellut lähteä ulkomaille tänä vuonna, syksyllä, talvella? Ei tänään tarvi lähteä, mutta no ei kannata, koska tänä syksynä ei tehdä pohjokiristeilyitä Italian sydänmaalle aina Milanoon saakka. Sillä Folke Westin matkassa pääsette 3 kuninkaallisen kehän, monen mahtavan moottoritien ja valloittamattoman ruuhkan keskelle, mistä löytyy Suomen sydän, pääkaupunkiseutu. Pääkaupunkiseudulla on tunnetusti useita uskomattomia kohteita, joissa silmä lepää ja sielu rauhoittuu. Folken mielestä 3 uskomattominta kohdetta ovat tietysti Kauniainen, tuo rikkaiden ja takakireiden suomenruotsalaisten asuttama pikku Monaco, jonka pieni veroprosentti suomalaisille vittuileva houkuttelee ihmisiä aina Senegalista ja Gambiasta saakka. Sekä tietysti Kallio, tuo taihierontapaikkojen ja pornokauppojen värittämä Suomen Amsterdam, jossa öiseen aikaan ei kuulu kuin lapsen itku ja kirveen hionta. Ja viimeisinä ja vähäisempänä Folke West haluaa esitellä teille Itä-Helsingin, tai ei haluakaan, koska Itä-Helsinki on perseestä. Joo, eli ei kannata lähteä mihinkään matkalle. Tähän loppuun vielä, niin Aira Samuli haluaisi esittää tämmöisen tanssin, millä muinaiset suomalaiset toivottiin syksyn tervetulleeksi. Mä en keksinyt tähän mitään parempaa aasinsiltaa, niin mennään tällä nyt sitten. Joo, ole hyvä Aira. No joo, hei vaan kaikille! Aivan ihanaa olla täällä! No nyt, hyvä. Nyt Aira laittaa pyllyn pyörimään ja lantion liikkeelle. Onks kaikki valmiina? Otetaan lähtöasento. Sitten lähtee vasemmalle. Ristiaskel, hytty! Ristiaskel, hytty! Keinhadus, pyörähdys ja taas mennään ristiaskel, hytty! Aivan ihana! Mulla on kuulkaa tulossa uusi ohjelma. Siinä ollaan minä ja Jorma Uotinen ja sen nimi on Tanssii tätien kanssa. Aivan ihana vai mitä Jorma? No, ei oo huono. Mut Aira, toi sun tanssi, johan oli rykäsy. Ja hei, mut Andilla olisi vielä tähän loppuun yksi sanottava. Andy, ole hyvä. No joo, mä kävin tossa Kallion terveysasemalla justiinsa ja ne kertoi, että on keksitty uusi mullistava ihmelääke. Se on sellainen alkoholi sisältävä peräpuikko. Et sen kun survasee hanurinsa, niin saa kertalaakista kunnon perskännit. Kiitos! Oikein hyvä ilmoittaa. Olkaa hyvä.